Kiitos! Kiitos, kiitos, kiitos! Tupekan oli mahtava ja myös henkeä salpaava kokemus. Torstai, kello 18. Tähän näyttää hyvältä. Tässä mun Tubekon videossa kahlataan nyt läpi kaikki ne videopätkät, mitä tarttu tonne kännykkään. Lisäksi listaan 5 asiaa, joita en olisi tiennyt, ellen olisi päässyt mukaan tuottamaan Tubekonia. Perjantai-aamu, kello 8. Arena on hiljainen, tekniikkaa vähän vielä tsekkaillaan. Soundcheckien pitäisi kyllä alkaa jo 9:00. Missä on Blokes? Tulkaa jo. Eka soundcheck on Blokes 9:00. Joo, ja myönnetään. Mua jännittää, mua kakattaa. Johtuu varmaan kahvin juonnista. Alkas jo. Tubekonin eka soundcheck alkoi aikataulussa, mikä on mahtavaa! Numero 1. Tubettajat ovat keskenään hyvin erilaisia. Tämä on iso hetki. Tehdään historiaa. Tässä saapuu Hartwall Arenalle Hydraulic Press Channel. Laurilla on Tubessa 1,4 miljoonaa seuraajaa, mutta se ei ole koskaan prassannut tuolla livenä. Ja nyt se kärrätään tänne Hartwall Arenalle, missä tuhannet ihmiset tulee katsoa, kun murskataan. Mun mielestä on harhaanjohtavaa verrata tubettajia pop-tähtiin. Joo, se fani-ilmiö johtaa siihen suuntaan, ne kirkuvat ihmislaumat. Mutta kun kaikki tubettajat ei edes halua tulla nimellään julkisuuteen, niin se ei silloin ole se koko ilmiö. Mun mielestä pop-tähtien sijaan tubettajia pitäisi verrata esimerkiksi kirjailijoihin. Kirjailijatkin luo sisältöä, tosin kirjallisessa muodossa, jonka he haluaa jakaa yleisölle. Jotkut kirjailijat on myös rokkitähtiä ja näyttelijöitä, jotkut kirjailijat ei halua edes nimellään julkisuuteen. Se olisi musta ehkä lähempänä oikeaa vertausta meidän aikuisten ulkopuolisten näkökulmasta. Perjantai, kello 15.30. Ja he ovat täällä. Ovet on auki. Kauheasti jengiä tulee! Numero 2. Tubettajat ovat erittäin yhteisöllisiä. Se tarkoittaa sitä, että vaikka ne on keskenään hyvin erilaisia, niin tubettajat myös tsemppaa toisiaan. Musta oli ihana nähdä Tubekonin aikana, miten esimerkiksi aikuistubettajat otettiin mukaan tähän pääosin nuorista muodostuvaan ryhmään, ja heille ei naurettu. Tänne tuli joku. Tai miten esimerkiksi LPS-mimmit, Little Pet Shop-tubettajat, aivan ihania tyyppejä, kiitos, jutteli sujuvasti pelitubettajien kanssa, jotka on jollain tavalla isoja massamediankin tuntemia tähtiä. Tubettajat tukee toinen toisiaan, kunnioittaa erilaisuutta ja silti tuntevat kuuluvansa yhteen. Se on vahvan kulttuurin merkki. Sitä oli ihana seurata vierestä. Shit, and that's about it. Anni, could you place the first victim under the press? Numero 3. Tubekon on ennen kaikkea tubettajien fanien tapahtuma. Perjantai, kello 17.45 ja Benjamin Peltonen! Se tila, mihin nämä nuoret jotenkin päätyy, että Tubekon
T-paita päällä oleva henkilö, esimerkiksi minä, ja tulee kirkkoon kysymään multa nimmareita, ja ne ei tiedä, kuka mä olen. Se oikeastaan kertoo enemmän siitä, että juttu ei ole pelkästään se, että fanitetaan tubettajia, vaan se on semmoista yhteenkuuluvuutta ja sitä, että on tarve kokea jotain yhdessä ja jakaa se muiden kanssa. Se kokemus on hieno, se on lämmin, koskettava ja tubekon luo sille turvallisen ympäristön. Tätä mä en ollut ehkä aikaisemmin tajunnut ennen kuin mä näin sen itse. Tarvitsä vettä? Ei, okei, hyvä. Ennen kuin mä tein tubekonia, mä luulin, että tubettamisessa on kyse jostain vähän maagisemmasta ja teknisemmästä asiasta kuin yleensä viihdeteollisuuden television esimerkiksi ilmiöissä. Nyt mä oon tullut siihen lopputulokseen, että ero on paljon pienempi kuin mä luulin. Se, mikä tekee suositun tube-kanavan, on oikeastaan ihan sama juttu kuin mikä tekee elokuvasta tai televisio-ohjelmasta tai blogista suositun. Ja se on sen tekijän karisma ja se persona ja se aitous, jonka he antaa pulpahtaa esiin. Ne ihan samat syyt, mitkä on tehnyt Riitta Väisistä tai Vappu Pimiästä tai Kari Saamelaisesta suositun, ne on ne samat asiat, jotka tekee myös tubettajista suositun. Ja se kumpuaa persoonasta ja karismasta. Perjantai 20.17 ja Aisa Keijot on lavalla. YouTube ei ole kanava, se on vuorovaikutusta. Ja tää on tärkeää pitää mielessä, koska usein sinne eksyy vaan katsomaan jonkun yksittäisen videon joltain yksittäiseltä tubettajalta. Ja silloin ei ymmärrä kokonaisuutta, eikä ymmärrä, miksi tämä on suosittu. Kannattaa kirjoittaa kommentteja, ja mikä tärkeintä, niin aina olla siellä omilla tunnuksillaan sisällä, koska jos YouTube ei opi sua, niin sä et koskaan pääse siihen mukaan, ja sulle ei koskaan suositella uusia videoita. Eli se, että sinne eksyy vain jonkun linkin kautta, ei riitä ymmärtämään kokonaisuutta. Tubekon perjantai kello 20.52. Koko päivä huipentuu Arttu Lindemanin showhun. Luvassa mieletöntä pohjoiskorealaista henkilöpalvontaa. Lauantai aamu 8. Päivän ajolistat on jo päivitetty. Tää on se iso päivä. Mut enää ei jännitä niin paljon, koska mä eilen jo vähän harjoiteltiin. Harkat alkaa tuolla Hartwall Areenalla 9:00. Huomenta! Oiks luontava? Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tässä on Tubekonin tuotantotiimi ja tämä kone pyörittää tän homman. Ollaanko me valmiita? Yes! Mulla on sellainen olo, että mä oon vähän humalassa, vaikka mä en oo. Mulla ei oikein nukuttanut. Mä oon cheerleader! Okei, tehdään sitä. Parasta Tubekonissa on ollut se, että mä oon päässyt tekemään töitä aivan huippuammattilaisen tapahtumatuotantotiimin kanssa. Kiitos teille. Sekä aivan mielettömän lahjakkaiden, energisten tubettajien kanssa. Kiitos teille. No niin, hei, no joo, hei, mitä? Niin, Tiia, kerro mitä sä teet tässä Tubekonissa. No mä oon Tubekonissa. Ei, kerro mitä sä et tee. Ai mitä mä en tee? Niin, Tiia tekee kaiken. Kiitos. Hän on se kuningatar, jota ilman Tubekon ei tapahtuisi. Tiia Hamro-Rots. Suudelma!
perjantai kello 12.30 ja taas harjoitellaan. Avartharkat jo vedettiin. Jännittää ihan, no siis sana mitä en nyt sano, ihan hirveästi. Perjantai 13.30. Ohjelma pyörii tuolla lavalla. Mä käyn nyt vessassa ja moikkaan Sami Kieksiä. Moi Mikko. Hei. Hei kaikki. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Eilen meni erittäin hienosti ja tänään vielä toivottavasti vielä hienommin. Sami tulee lavalle jakaa avartsei. Mä stressaan, tuleeko jakajat paikalle. Mutta hän on rakennuksessa. Kyllä. Kiitos Eli siitä. Eli kaikki on kunnossa. Kiitos siitä. Ihanaa. Nyt pissalle. Tubeconissa tulee mulle monella tapaa mieleen Jyrki. Jyrki oli Suomessa MTV3-kanavalla 95-2001 lähetetty suomalainen nuorille suunnattu iltapäiväohjelma. Ja tuo huivipää tuossa olen minä. Jyrki aloitti mun uran ja vaikuttaa mun elämään edelleen. Jyrkiläisiä näkee yhä tosi paljon media-alalla ja me tunnetaan toisemme. Ja niillä kontakteilla on merkitystä. Ja mulla on sellainen olo, että nämä ensimmäisen sukupolven tubettajat tulee kokemaan samantyyppisen yhteisöllisen kokemuksen. Luulenpa vaan, että tämä ensimmäisen sukupolven tubettajien alulle panema muutos on vielä suurempi kuin mikä Jyrkin tekemä murros mediassa oli. Lauantai 18.57. Paltsiaralla puolen tunnin päästä alkaa Tubecon Awards. Suora lähetys Elisa Viihteessä ja Subilla. Ja olen rauhoittumassa vessassa. Se, mikä on se seuraava askel ja mihin nämä tubettajat päätyy tekemään ja mitä suurta, niin sitä mä en tiedä. Mutta se muutos, se askel johonkin on nyt jo menossa. Se on ihan superjännittävää ja on tärkeää olla siinä mukana kokemassa ja myös tekemässä. Lauantai ja mun hiukset on päin ja kello on nyt 20.47 ja tää avarts on mennyt ihan todella hyvin. Ja tässä on Saara ja se on kohta menossa lavalle ja se on noin tyyni. Mahtavaa, sä oot ihana. Kiitos, kiitos. Elämme jännittäviä aikoja. Kiitos niistä. Heittäydytään tähän aikaan ja murrokseen mukaan. Tehdään asioita, eikä vaan puhuta niistä. Kiitos. Lauantai, kello 20.59.